on nyt aika paha tuossa vasemmalla. Mun mielestä voitaisiin... Polkukin tuonne rantaan menis. Tää toimitus ei oo kuvassa. Tästä tulee nyt kilpaa jo Murmanskiin, on nimittäin menossa samaan hotelliin kuin meidän, jotka ensin ehtii, niin saa huoneen. Ja ne on menossa ihan samalla lailla sieltä huomenna yli sieltä Nurjaan. Ja... Mutta ne sitten yöpyy Ivalossa ja sitten ne menee sieltä Rovaniemelle ja sieltä sitten porukka lähtee junalla tai millä lähtee Helsinkiin tai etelään. Että... Näillä on tämmönen mulla oli
kaupungin väkiluku niin on nyt sitten viimeisen väestölaskennon mukaan 336 137. Siellähän on. Ja tuolla vasemmalla Kukkulalla, siellä missä ei ole rakennettu mitään, niin siellä näkyy semmoinen iso patsas, se on semmoinen Aljoša sotilasmuistomerkki, jonne ajetaan, sieltä on sitten hyvät näkymät. Tämmönen jännä hirsi tai joku tämmönen kunnallinen rakennus tehty vanhaan tyyliin. Muutenhan tää rakennuskanta on niin kuin nähty aika uutta, täältä ei paljon vanhaa löydy. Uusi kaupunki ja tietysti sitten kanssa. Vaikka ei sota nyt varsinkin tänne tullutkaan, niin täälläkin on tietysti revitty ja rakennettu uutta sitten. Kun ei sitä ole aukuansa olemassa, niin koitetaan nyt jotain vanhaa luoda. Ja siitä sitten keskustaan, niin siellä on vieläpä niitä alkuaikojen taloja. Tää on nyt kuitenkin esikaupunkia vielä, mistä me tullaan. Kun näyttää ehkä sen takia isommalta, koska tää on tämmöisellä kapealla kaistaleella tässä vuonon rannalla. Tää on niin kuin hyvin pitkä tää kaupunki, mutta hyvin kapea myös. Tästä on Nikkelin kaupunkiin 184 kilometriä. ...1565 perustettu, siis tässä tullaan nyt tähän kaupungin tervetulokyltille.
vasemmalta tuli toi Tulema joki, joka laskee tähän Kuolan vuonoon. Ja tässä on muistaakseni yksi vanha kirkko jää tämän tien vasemmalle puolelle. Ei tuossa mitään kylttiä tuossa risteyksessä enää ollut, se oli tuolla mäen päällä. Kirkko, mutta kirkon ohi meidän piti mennä ennen kuin minne joelle päästiin. Joo. Kyllä se pani jo tuolla mietityttämään, kun